Kirja Vatajankylän mies Ari Honkajoelta on muistelukuvaus 1960-luvun lapsuudesta ja nuoruudesta Vatajankylässä. Kun ikää tuli lisää, laajentui reviiri ja kulkureitit piteni. Liikuttiin Honkajoen, Isojoen, Siikaisten, Noormarkun ja Kankaanpään ympäristössä. Tehtiin töitä, käytiin koulua ja huviteltiin. Asuinpaikkakunnat laajeni Tampereelle lukioaikana ja Turkuun huonekalukauppiaaksi. Pysähdys tuli, kun työkaveri sai sydänkohtauksen. Siinä tilanteessa syntyi opintien ajatus. Aluksi oli takkuavaa, kun oppikoulu tuli käytyä 3 paikkakunnalla. Läksyjä en muista lukeneeni milloinkaan. Yksin asuminen lisäsi haasteita. Päivät meni loma-aikana tietyömailla ja postinauton kuljettajana. Öisin oli lukioaikana vapaata. Silloin purettiin junavaunuja Tampereen pääpostilla. Myöhemmissä kehitystöissä oli hyödyksi, kun oli osallistunut monenlaiseen työntekoon. Kiina, Amerikka ja Eurooppa tulivat tutuksi työn merkeissä. Työsuhteen oppia voi tekemällä. Sama koskee tiedon omaksumista. Tämä kirja on Vatajanmiehen Arin tie.